Elikkä tässä olisi osallistumisvideo tähän Nokia Lumia-kilpailuun. Ja mä esittelen tässä mun iPad 3 hulppeita ominaisuuksia. Ja näihin ominaisuuksiin kuuluu muun muassa itsestään katoavat numerot, itsestään taskussa hajoava näyttö, kuukauden välein täysin automaattisesti päivittyvä maili. Juu, mä tiedän kyllä, mitä se myötää. Se on ihan tässä vieressä oikeastaan. I lost navigaattori. No joo, no mulla on kyllä navigaattori. Mennään sitten. Vai sellainen vai? Joo. Jos mä nyt vaan kuitenkin neuvoisin. Itsestään katkeavat puhelut, Moro, hei voit sä tulla hakee mut? Mä oon ihan niinku keskeltä ja mun auto lettas. Haloo? Haloo? Hei, kuulet sä? Juha, miksi just sut pitäis valita tähän Nokia Lumia-testaajaksi? koska mä oon täys nörtti, mun nykyinen puhelin on täyttä ja mä haluaisin semmosen luurin, mihin mä voin luottaa.